Kun metallissahan on se, että suuri osa on semmoisia, että ne nuorena tekee hyvät materiaalit ja vanhempana ei tehdä. Mutta kirjallisuudessa se ei taida päteä. Ei se kyllä oikeastaan, että se on yksi semmoinen ihan yleinen totuus, minkä itsekin on niin hyväksynyt. Että kyllä kirjallisuus vaatii semmoista tietynlaista kypsymistä, että se oma visio täytyy, että ei välttämättä voi odottaa, että ne nuoruuden työt on ihan sitä kaikkein parhainta. Että se oma polku täytyy löytää ja oma ilmaisu, oma ääni. Et varmaan monellakin silleen, että jos mietitään nyt vaikka Cormac McCarthyä, niin eihän hän mikään kauhean nuori kaveri enää ole. Ja no enää ei ole. Eikö se ole mulla alla nyt? Eikö se just kuollut? Niin, muuten kuoli hetki sitten joo. Mutta kun miettii, että minkä ikäisenä hän on kirjoittanut esimerkiksi Tie ja nämä Blood Meridianit ja näin, niin ja hänessä mun mielestä näkyy todella hienosti just se kypsyminen. Että se, miten se on niin sen oma gnostilaisen visionsa kehittänyt, niin silleen hyvä esimerkki siitä, että... Joo. Ei tästä ole kuin vissiin muutama viikko, kun... Joo, ei sehän... Olet ihan oikeassa. Niin, se julkaisi vasta nämä uudet kirjathan tuli ihan tälleen... Joo, se oli se kaksiosainen tuo. Joo. Niin se tuli silleen, että se kuoli about sen jälkeen, kun se sai nämä teoksensa valmiiksi. Joo. Sitten se oli homma hoidettu. Se on se tie semmoinen esimerkiksi hyvinkin semmoinen, että sitä on vaikea sanoa, että onko se nyt kauhuelokuva, että on se tietyllä tavalla, mutta se on myös semmoinen jotenkin inhorealistinen kuvaus semmoisesta niin kuin maailmanlopun tunnelmasta, että sitten kun ei ole oikein mitään toivoa jäljellä, niin miten ihmiset siinä niin kuin tilanteessa toimii. Joo, mun mielestä se on yksi niistä niin kuin teoksista, missä Timo Häännikäinen on ihan täysin oikealla järjellä, että just silleen, että kun on tämä ikään kuin puhdasoppinen kauhu-ihmiset, jotka sitä mieltä, että eihän se ole mitään kauhua. Mun mielestä Timo on joskus sitä kirjoittanut, että kyllähän se on tämmöinen niin kuin teos, jossa on paljon kauhua. Että siinä on ne tietyt elementit. Että siinä vähän niin kuin on semmoista, niin kuin, miten se nyt voisi sanoa, niin kuin suuren maailmankirjallisuuden puolta, mutta siinä on myös semmoisia selkeitä kauhuelementtejä. Ja mulle se on niin kuin ihan yksi niin kuin hienompia kauhuteoksia, sekä elokuva että se kirja. Ne jotenkin hienosti tukee toisiaan, että niin kuin siinä kirjassa tietenkin mennään niin kuin huomattavasti syvemmin, mutta siinä ne elokuvassa ne tietyt kohdat, missä esimerkiksi se isä on lähellä sille, että se lopettaa sen poikansa, että se pystyy blokkaamaan ne kaikkein surkeimmat lopputulemat. Joo. Ne on todella lohduttomia kohtia, todella synkkiä, todella hienoja. Et silleen niin kuin... Ja varmaan just siinä niin kuin kolmannessa romaanissa, niin jos sitä nyt tässä saa mainostaa, niin kyllä tämä McCarthyn tie oli semmoinen, niin kuin, sille ehkä semmoinen esikuva, että ja yksi semmoinen, niin kuin noin muutenkin yksi tosi tärkeä kirjailija nykyään. Joo. Siinähän No Country for Old Men. Joo, siinä on loistava se elokuva kyllä. Se on, en ole kirjaa ikinä lukenut, elokuvan kyllä katsonut, mutta siinä on semmoisia kohtauksia, mitkä on tavallaan juonen kannalta melko yhdentekeviä sivujuonia, mutta sitten on semmoinen joku vanha sokea mies, jonka kaikki on jättänyt ja se on siellä mökissä, ei ole ketään nähnyt enää niin kuin milloin viimeksi. Tai sitten se toinen jätkä, mikä on silleen, että ota siitä kahvia. Ja on että milloin sitä on tehnyt? No, joskus toissa viikolla tyyppisiä juttuja. Että ne on semmoiset niin kuin unohdettuja ihmisiä, jotka on siellä sokeena jossain autiomaa niin kuin, nurkilla pyörimässä, että ketään ei kiinnosta, kukaan ei välitä. Ja sitten on semmoiset, että ne on niin kuin tämmöisiä erittäin rajallisesti enää ihmisen vaatimustason täyttäviä, että on niin kuin sokeita ja mahdollisesti niin kuin muutenkin huonossa kuosissa, mutta ne sinnittelee siellä kuitenkin. Ja se voi olla semmoinen, että se on niin jotenkin semmoinen kauhistuttava tilanne ainakin katsojalle miettiä, että sit kun olet joskus, tai voisit olla potentiaalisesti tässä tilanteessa, niin se semmoinen ihmisen fyysinen raihnaistuminen on niin kuin aika karkeata todellisuutta. On ja muutenkin niin kuin tykkään tuossa McCarthyssa siitä, että niin kuin, hän ei osoittele niin kuin sormellaan mitään ja niin kuin tarjoa semmoisia selityksiä. Että niin kuin tiessäkin se, että niin kuin, sinnehän ei kudota mitään. Että se, niin kuin, mitä siinä on oikeasti tapahtunut, miksi se maailma on siinä kuossa, kun se on.
niin siinä on joitakin semmoisia niin hyvin ohuita viittauksia siihen, mistä tässä saattaa olla kysymys. Mutta ei selitetä mitään, että nyt on semmoinen ja tämmöinen ekologinen katastrofi tai mitään muuta. Vaan että ne ihmiset on vaan niin kuin siinä tilassa ja ne selviytyy. Sen, miten ne pystyy selviytymään. Se on niin kuin, mun mielestä niin kuin todella vaikuttavaa. Että se ei ole niin kuin millään tavalla semmoista niin kuin halpaa, niin kuin nykyään kirjoitetaan jotain niin kuin mukamas dystopiaa. Ja sitten siellä on nämä just kaikkein niin kuin latteimmat tavanomaiset poliittiset kannanotot mukana. Että tämä tässä nyt on sitä, että vesivarannot loppuu ja ilmastonmuutos ja niin edelleen. Että moneen kertaan maininnut tästä, että vastenmielisyystä tämmöiseen niin kuin moralistiseen kauhuun, ehkä voisi sanoa. Joo. Ja niin se on läsnä monessa kulttuurin alassa tällä hetkellä, niin onko se jossain määrin se koskettanut omakohtaisesti, että se tuntuu sellaiselta aiheelta, että se pitää niin kuin mainita moneen kertaan? No, onhan se. Siis, kyllähän se tietyllä tavalla just näissä niin kuin kauhupiireissä, että sitä on niin kuin päätynyt tietynlaiseen kulmaan, että ovet on enemmän lukittuja kuin avoimia. Ja ne on mun mielestä niin kuin aika hölmöjä juttuja siis silleen, että jos miettii tätä, niin kuin, mistä tuli tämä ajatus siitä, että mä oon jotenkin tämmöinen niin kuin sairas mieli ja mulla on jotenkin kammottava maailmankatsomus, niin minun mielestä se sai alunsa siitä, että oli joku tämmöinen niin kuin Aleister Crowley liittyvä kirjoitus ja mä sitten vaan kommentoin sitä jotenkin niin, että minun mielestä tämmöiset niin kuin pop-okkultismiin liittyvät jutut, että jauhetaan jostain sen niin kuin homoilusta ja huumeista, niin nämä on aika niin kuin loppuun käsiteltyjä juttuja, että voisi niin kuin olla vähän jotenkin tuoreempi näkökulma. Ja ilmeisesti se oli sitten joillekin niin kuin kauhean ikävästi sanottu, että ja sitten teki minusta niin kuin semmoisia aika pitkälle vietyjä päätelmiä ja näin, että ja varmaan on silleen, että niin kuin jotkut ihmiset on niin kuin ikään kuin mun poliittisista mielipiteistä sitten johtanut semmoisia, että ei voi minua julkaista ja ottaa mukaan. En mä nyt sano, että mä nyt niitä kauhean raskasti ottaisin, mutta mä niin koin se aika rasittavana tolle, että ja mun mielestä niin kaiken taiteen ja kulttuurin kannalta semmoisen niin huonona asiana, että mun mielestä niin pitäisi niin mahdollisimman avoita olla se, että mitä tehdään ja mitä on mahdollista tehdä. Että en todellakaan kannata tämmöistä niin uuspuritanismia. Jos katsoo tämmöisen niin kuin kauhukirjallisuuden kannalta, yksi varsin populaari vivahde voisi olla sellainen kosminen kauhu, missä se kauhu muodostuu just siitä, että ihmisten tekemisellä ei ole loppupelissä hirveästi väliä. Se tuntuu jotenkin hauskalta ajatukselta, että olisi olemassa 100 määrin tai 1000 määrin tai 10 000 määrin ihmisiä, mitkä on tutustuneet siihen niin kuin materiaaliin ja ne on aina silleen, että ihmisen tekeminen on loppupelissä aika yhdentekevää tämmöisen niin kuin kosmisten kauhujen ja tämän niin kuin olevaisuuden ihmisvihamielisyyden niin kuin siihen verrattuna. Mutta sitten ne kuitenkin päätyy ottamaan omaksi niin kuin henkilökohtaisessa kauhukseen jonkun äärimmäisen inhimillisen, jonkun semmoisen niin kuin yhdentekevän ilmiön. No, sinäpä sen sanoit, että niinku, just niin kuin Laughrat-piireissä aikoinaan, niin just se kosminen kauhua siinä niin kuin minuakin kieto. Ja sitten mä huomasin, että kun mä olin siellä mukana niissä hommissa ja yritin niiden tyyppien kanssa tehdä niitä lehtiä, mä käytin jumalattoman määrän ajan elämästäni siihen, että mä väänsin jostain sukupuolittavista pronomineista. Tuohan on just se ongelma tavallaan, että niinku, jos ne ihmiset on niinku, tavallaan just avoimia sille ajatukselle, että voitaisiin tarkastella just tälle, että me ollaan vaan tämmöisiä niinku, suhteellisen mitättömiä nisäkkäitä tällä yhdellä pienellä pallolla ja on ne meitä suuremmat voimat, jotka voi loppujen meidät pyyhkiä tuosta vaan pois sekunneissa. Mutta sitten samalla niin on just kaikki nämä niinku pronominikiistot ja tapellaan jostain yksittäistä sanoista, että voit sä käyttää tämmöistä, voit sanoa äijä. Onko äijämetalli väärin? Ei mulla ole mitään suurta intohimoa sen suhteen, että voiko nyt joku puhua äijämetallista mun mielestä. Ei se nyt niinku kauhean fiksulta mustakaan kuulosta, mutta jos joku haluaa sitä käyttää, niin siinähän käyttää. Mutta just niinku ihmiset kiistelee tämmöisistä asioista sitten, että ne on toivotonta ristiriitaa. No, mä oon itse aika monessa tämmöisessä niin sanotussa skeneessä pyörinyt ja se tuntuu, että lähes kaikki niin sanotut tekijäihmiset jokaisesta skeneestä ne pikkuhiljaa lipuu sivulle ja ne
lähes kaikki johtuu tämän tyyppisistä syistä, että itse tekeminen jää jonkun. Että laimeen ahistelu vie kaiken huomion ja energian siltä, että oikeasti oltaisiin tekemässä jotain järkevää. No, se on hämmästyttävää, että millainen vaikutus voi olla, että sinällään voi olla joku ihan hyvä porukka, jolla on ajatus siitä, että mitä tehdään ja miten tehdään ja näin. Sitten sinne tulee tämmöinen muutama pikkupoliitikko, jotka alkaa ojentaa muita ja tarjoamaan niitä prinsiippejä ja sääntöjä ja näin. Ja kaikki menee päin helvettiä. Jos palataan kauhuun, niin suomen kieli on silleen, että se on äärimmäisen rikas ja moniulotteinen monessa asiassa, mutta esimerkiksi kauhu on aika sellainen hankala kääntää. Sillä ei ole olemassa ehkä semmoisia niin täsmällisiä käännöksiä, että jos miettii, että mitä voisi olla kauhu, että se on niinku pelko, on yksi käännös. Ja sitten kauhu voisi olla semmoinen, että on fobia, että se on jotenkin semmoinen irrationaalinen pelko, mikä kohdistuu johonkin tiettyyn yhteen jotenkin järjettömään juttuun. Ja sitten on, mitä on analysoitu englanninkielisessä kauhussa, että mikä on horror ja terror ero. Että terror on vähän silleen, että tunnetaan tällainen terrorismin käsite, että joku pyrkii kauhulla tai jollain tämmöisellä niin terrorilla ennakkoon luomaan jotain muutosta tai että ihmisille luodaan pelon käsite ja horror sitten on semmoinen, että kun on jotain jo tapahtunut, niin siellä on inhottavuutta ja kauhua ja tämän tyyppistä asiaa, niin suomen kielessä on silleen, että siellä on semmoisia tiettyjä, että se kieli ei anna täysin samaa pelikenttää ehkä, mikä englanti antaa, niin miten sulla on ollut, tai vaikuttaako missään määrin se, että jos esimerkiksi on kauhua, suurin osa saattaa kuluttaa esimerkiksi englannin kielellä, mutta että suomen kieli toimii hieman eri tavalla, että mikä on horror, mikä on terror, mikä on tämmöisiä niin kuin tiettyjä vivahde-eroja, niin että sulla on esimerkiksi, voisi sanoa, että tarinoissa on ehkä enemmän inhottavan lopputuloksen tämmöistä elementtiä. Ei niinkään odottavaa kauhua, vaan semmoista, että nyt täällä on niinku todella inhottava ja tämmöinen surkea ihmiskohtalo. Mä ehkä silleen, että yksi semmoinen peruserotteluhan tässä on, että puhutaan subliimista kauhusta ja sitten banaalista kauhusta, joka varmaan moni ajattelee, että näissä mun tarinassa on aika paljon tämmöisiä banaaleja elementtejä, että siinä otetaan semmoista arkielämän inhottavia ja vastenmielisiä puolia vahvasti ja näin. Ja sille jos miettii, niin mun mielestä se erottelu on tietysti jossain määrin semmoinen aika keinotekoinen, että siinä on ehkä pikkusen semmoista, että kaikki haluaisi edustaa semmoista ylevää, subliimia kauhua, jota on pidetty semmoisen ikään kuin arvokkaampana kauhuna. Ja sitten vähän halveksitaan semmoista banaalia kauhua. Että se on klassinen esimerkkihan just varmaan joku Serbian film tai tälleen. Mutta jos miettii että mitä kauhu oikeasti on, niin kyllä mun mielestä joku semmoinen kauhun perusmääritelmä, että se kauhu on intensiivistä pelkoa. Se on lähtökohtana ihan hyvä. Mutta jos miettii silleen, että minkälaista kauhua loppujen lopuksi tehdään, niin aika kauaksi siitä on mun mielestä loppujen lopuksi sitten livuuttu. Että semmoista minua ehkä enemmän kiehtoo semmoinen just se tavallaan inho, vastenmielisyys, kuvottavuus, sellaiset asiat. Ja sitten on tavallaan tämä Suomessakin, mitä harrastellaan näin Spefin piirissä, niin siellä on tavallaan menty silleen, että ei sillä kauhulla oikeastaan itsessään ole enää mitään merkitystä. Että ne on vaan semmoisia jänniä tarinoita. Vähän outoja, mutta silleen jänniä ja ihan kivoja. Et se on ehkä sitä suomalaista kauhua tätä nykyään. Aikanaan filosofissa mielessä Heidegger mietti tämmöistä perikauhu, joka oli oikein tavallaan semmoinen kosmisen kauhun filosofinen vastine, että der Angst, mikä oli sitten eri asia kuin die Angst, että siinä oli kaiken merkityksen
katoaminen ja ihmisen mitättömyys ja tarkoituksettomuus, niin sullakin on monesti ehkä se, että siellä on hahmoja, jotka ovat otollisia tarkoituksettomuudelle. Että ne hahmot itsessään on semmosia, että jos alat lukemaan tarinaa ja muutaman virkkeen sisällä tulee ilmi, että täällä on vaikka narkkareita tai jotain muuta tämmöistä, niin saatat arvata, että tästä ei tule mitään yli-ihmistarinaa tai jotain, että tämä tulee olemaan jotenkin semmoisen ihmisen mitättömyyden ja tarkoituksettomuuden tarina. Mikä on se, mikä saa sulle niinku siitä niinku inspiraation syntymään? Siis kyllä varmaan siellä niinku semmoinen niinku syvempi perusta on just nimenomaan siinä, että niinku varmaan jotenkin niinku ihan lapsesta saakka niinku vaistomaisesti ajatellut silleen, että valon suunnasta ei löydy minkäänlaista pelastusta. Että se on jotenkin niinku valheellista. Että se on semmoinen houkutin. Että tämä niinku hyvä valon jumala, niin se on vähän silleen, että kun otat jonkun vanhan sähkölampun kuvun irti ja katsot, ne kaikki kärpäset on lentänyt kohti sitä valoa. Ja se valo on kalvanut ne semmoisiksi kuiviksi raadoiksi. Että mulle se niinku valon puoli on jotenkin aina tietyllä tavalla näyttäytynyt sellaiselta. Että jotenkin silleen, että jos etsii jotain semmoista niinku kestävämpää, niin täytyy mennä kohti sitä niinku pimeää ja mitä ihmiset halveksii. Ja ehkä tämä on niinku näissä, niinku, mitä puhuit nisteistä, niin mullahan ne ei ole aina semmoisia vastenmielisiä hahmoja. Nehän on välillä semmoisia niinku jopa lähestyy semmoista niinku tietynlaista hengellisyyttä, että mä näen semmoista niinku nistit eräänlaisena enkeleinä, että jotka on niinku sinne amfetamiini on kalvanut ne tyhjiksi, niin niistä on tullut tietyllä tavalla semmoisia niinku puhtaita. Et ne on omalla tavallaan mennyt kohti sitä pelastusta. Et joku tämmöiset ajatukset siellä varmasti on niinku pohjalla ja perustalla, että niinku, ja just varmaan ehkä se, että minkä takia en ihan hirveästi kannata semmoista niinku tavanomaista säkenöivää niinku hyvän voittaa lopussa, että niinku se, mikä näyttäytyy silleen, että mitä kohti kannattaa mennä ja mitä kannattaa tavoitella ja pyrkiä löytämään, niin se on jotenkin aina siellä suunnassa, mitä niinku muut halveksii ja pitää jotenkin arvottomana. Et jotenkin se tulee niinku tuosta ajatuksesta kaikki nuo jutut. Yksi sellainen mielenkiintoinen seikka, mä oon tehnyt, miten niin kuin esimerkiksi muissa maissa, vaikka Jehovan todistajat, että miten iso ilmiö ne on, mutta Suomessa niihin saattaa törmätä sille ihan kotiovelansa esimerkiksi. Ja niiden maailmankuva, minkä pitäisi niin kuin olla näennäisesti hyvä, niin se näyttää sille hyvin psykoottiselta. Ja siitä tulee mieleen, mitä aikaisemmin Ballardista oli puhe, niin siinä on semmoinen, että se oli niin kuin sudet ja lampaat samassa kuvassa ja kaikki jotenkin elelee semmoisessa luonnottomassa hyvän mielen paratiisissa, jolla ei ole mitään tekemistä sit niinku semmoisen todellisuuden kanssa sinänsä. Ja se vaikuttaa jotenkin semmoiselta, että jos pitäisi itse määritellä omasta perspektiivistä kauhuskenaario, niin se vaikuttaa semmoiselta, niinku, että on niinku todella semmoinen niinku luontaan työntävä ja psykoottinen ja se vaikuttaa niin kauhukuvalta sen, mitä niin on hyvä, niin valoisan puolen paratiisi, se vaikuttaa niin siltä kauhukuvalta. Niin liittyykö se siihen semmoiseen, että tavallaan, mitä sanoit aikaisemmin, että valon puolelta ei löydy mitään niitä ratkaisuja? Joo, siis Jehovan todistajat on silleen hyvä esimerkki, että jos mietitään just tätä niin gnostilasta ajatusta, Jahve Jehova, niin hänhän on just tavallaan se demiurgi, joka on luonut tämän illuusion, valheellisen kuvan siitä, että jos me mennään sinne suuntaan, mihin hän osoittaa, niin me voitaisiin siellä elellä. Sudet lampaiden kanssa ja lampaat susien kanssa ja kaikki olisi niinku harmonia ja näin. Et varmasti tuo niinku, Jehovan todistajat on tuossa mielessä aika hyvä esimerkki, että niinku, koska hän uskoo kirjaimellisesti siihen demiurgiin, että kristiuskossa ehkä tuo on vähän silleen, niinku, siellä on semmoista niinku kaiken maailman niinku kuvitelmia ja säätöjä ja näin, mutta heillähän se on niinku hyvin alleviivattu pointti. Että he uskoo siihen, että se on todella hyvä Jumala. Se Jumala, joka on kuvannut itseänsä, että hän on kaunainen ja katkeroitunut. Teodikian ole ongelma, mitä nyt ihmiset jaksaa edelleenkin hyvinkin intohimoisesti vatkata, että jos Jumala on olemassa ja jos hän on hyvä, niin miksi hän sallii kaiken tämän pahaa. Että mun mielestä se ei niinku ehkä just tietyllä tavalla tuo niinku gnostilainen puoli tähän, niin se jotenkin tuntuu aika loogiselta ajatella sille, että
ihmiset on niin kuin alun alkaen niin ajatellut tämän kaiken vaan niin kuin väärin. Että se luoja Jumala, niin hänen suuri intohimonsa on se, että me ollaan hänen vankeja pikkuorjaa täällä. Ja hänen minionit pitää tässä asioita järjestyksessä ja näin. Että, siis joku tommoinen ajatus ja ehkä yksi semmoinen juttu, minkä voin itsekin myöntää ihan suoraan, että niin kuin monissa mun jutussa on ikään kuin semmoinen niin kuin sisäinen ristiriita, että mä käsittelen vähän niin kuin eri linjoilla ja välillä sekaisinkin näitä niin kuin gnostilaisuuden kahta eri virtausta. Että on tämmöinen niin kuin kreikkalainen tulkinta, että demiurgi on tämmöinen käsityöläisjumala, jollain tavalla vajaavainen, mutta hän niin kuin kehittyy tämän luomisensa mukana sitten kuitenkin, että hän ei ole pahantahtoinen. Ja sitten on tämä niin kuin huomattavasti synkempi juutalainen tulkinta, jossa hän on niin kuin yksiselitteisesti paha. Ja hänet täytyy niin kuin kumota jollain tavalla. Tämä niin kuin antikosmisen satanismin ajatus ja näin. Ja tuo ehkä sitä puolta, että niin kuin mun tarinoissa, että mä näitä niin kuin eri puolia puntaroimalla ja tarkastelemaan, mä yritän niin kuin löytää jonkinlaisen niin kuin oman totuuden siitä asiasta, että mulla ei ole sellaista niin kuin valmista totuutta kenellekään, että mua niin kuin kiinnostaa ne molemmat linjat, että mä tarkastelen niitä niin kuin eri tarinoissa ja näin. Kuuntelijoista varmasti Sarven postauksia lukenutkin, niin siellä on myös mainittu, että on myös mahdollista lukea esimerkiksi vaikka Conanin tekstejä tai katsoa vaikka Conan elokuvaa. Ja siinähän niin Conanin palvova Jumala on hyvin sellainen, Crom ei erityisesti ole kiinnostunut ihmisistä. Ja se edustaa semmoista tietynlaista jumaluutta ja se, että voit lukea okkultismia, voit lukea kaikennäköisiä kovakantisia opuksia, mutta toisaalta tietyt asiat saattaa pystyä ilmaisemaan niin kuin hyvin tälle yksinkertaisilla, populaareilla tavoilla. Ja jopa niin kuin Conan elokuvan jumalkäsitys saattaa olla semmoinen, että se on niin kuin hyvin lähellä totuutta siitä, että voi olla mahdollista palvoa Jumalaa, mikä ei ole mitenkään kiinnostunut ihmisen tekemisistä tai olemisesta tai kohtalosta, mutta siitä huolimatta ihmisen kuuluu niin kuin tavallaan voittaa, olla sen arvoinen, että se tekee asioita sen tietyn maailmankatsomuksensa mukaisesti. Ja se on semmoinen, että itseäni ei erityisesti resonoi tämä juutalainen demiurgikäsitys. Itse mieluummin olisin sillä kannalla, että Conanin Jumala, mikä ei välitä niistä ihmisistä. Erityisesti ei ole pahan tahtoinen, että juutalaisilla on jotenkin sellainen vääristynyt käsitys tästä niin kuin koko, että yleisessä ajatus, että Jumala olisi pahan tahtoinen ihmistä kohtaan, väittää, että ihmisillä on merkitystä. Ja Conanin Jumalkäsitys on huomattavasti ylevämpi siinä mielessä, että Jumalalla ei ole mitään syytä ajatella edes ihmistä. Että en epäile yhtään, että juutalaisilla on käsitys, että ne kokee, että ne on itse niin tärkeitä, että niin Jumalakin käsittelee heidän niin kuin, ominaisuuksia, mutta muiden ihmisten Jumalkäsitys saattaa olla semmoinen, että ihmisillä ei ole sitä merkitystä, että Jumala käyttäisi sekuntiakaan aikaa niiden merkityksen pohtimiseen. Joo, ja tuo on yksi semmoinen juttu, mitä niin kuin monesti näissä niin kuin kauhupiireissä puhutaan, että joitain tämmöisiä niin kuin humanistis-ateistisia ihmisiä töytii aika tavalla se, että kun on tämmöinen niin kuin yliluonnollinen asetelma, että siellä sitten on tämmöinen niin kuin pohjimmiltaan aika dualistinen käsitys siellä perustalla, että siellä on se hyvä ja paha ja näin. Mutta tietyllä tavallahan kauhun viitekehyksessä on tommoinen vähän niin kuin yksinkertaistettu juttuhan toimii monesti aika hyvin. Et ei se nyt välttämättä ole sitten niin kuin lopulta tolleen ontologisesti ja metafyysisesti ihan totta, mutta niin kuin se asetelma sinällään on paljon parempi. Että jos miettisi vaikka tälleen, että nyt joku rupeisi oikein inspiroitua, se rupeisi kirjoittamaan tämmöistä niin kuin antikosmisesta satanismista ammentavaa kauhua. Että siellä olisi tämä niin kuin valtava jumaluuksien kirjo, mitä on silleen, että kun lukee just tuommoista niin kuin kappalistista kirjallisuutta, että siellä on niin kuin kymmenittäin kaikkia niitä, jotka on niin kuin taistelemassa tätä niin kuin kosmista järjestystä vastaan. Niin sitä on aika vaikea kirjoittaa semmoista kauhean iskevää tarinaa niistä Jumalan luetteloista. Että siinä mielessä monesti noita asioita joutuu niin kuin yksinkertaistamaan. Että niistä saa jotain, mikä oikeasti toimii, tekee vaikutuksen.
Jumala Pan-kirja mainitsit tuolla haastattelun alkupuolella, ja se oli semmoinen, mistä itse mainitsin, että kun olin täällä samalla seudulla tuossa alkuvuodesta kirja just ilmestyi ja nappasin sen mukaan, ja siinä oli semmoinen hyvin apokalyptinen meininki, että siinä on se koko kirjan juoni käytännössä on semmoinen, että on olemassa semmoinen piilotettu todellisuus, ja kirja ei varsinaisesti selitä mitään, ja sun pitää myös toisaalta tietää hieman semmoista, mitä Jumala Panin näkeminen ihmisessä aiheuttaisi. Kirjahan ei selitä sitä, että se mytologia sitten kertoo siitä kauhun tunteesta, mitä Panin näkeminen on, mutta se ei tule ilmi sieltä kirjasta, vaan kirjasta tulee ilmi vain se, mitä ne kokee sitten ne henkilöt, joka on sitten semmoista selittämätöntä kauhua ja muuta. Ja sen kirjan kirjoittaja oli aika semmoisia varhaisia modernin ajan kauhukirjoittajia, että puhutaan niin kuin 1900-luvun ensimmäisestä vuosikymmenestä, että ennen tämmöistä niin kuin populaaria pulp-kauhua. Sillä oli siihen aikaan myös tämmöisiä kontakteja tämmöiseen sen ajan okkultistiseen virtauksiin, että se oli se, että Crowleyn meininkien ja tämmöisten kanssa tekemisissä, mutta mä tuossa ennen haastattelua sulle pistin linkin, minkä niin olin kirjoittanut just tuonne Sarven postaukseen, mikä oli semmoinen ominaisuus siitä, että se kirja tavallaan liittyy siihen samaan asiaan, mikä se kirjoittajan henkilökohtaiset kokemukset liittyy jollain tapaa, että eletään tässä arkitodellisuudessa ja se on vain muutaman askeleen päässä joku tämmöinen piilotettu totuus, ja tällä kirjoittajalla se liittyi siihen, että se oli tämmöisessä Golden Dawnin hässäkässä mukana, mikä kaavut ja kaikennäköiset muut meiningit olivat päällä, mutta se tiedosti samaan aikaan, että tässä ollaan niin kuin ihan muutaman metrin päässä jostain Lontoon keskustan katuhälyistä. Ja siinä sitten siinä Suuri Jumala Panissa tarinassa tulee myös ilmi niitä, että ne ihmiset viettää tavallaan tavallista arkielämää, mutta ne kohtaa sitä niin kuin suurta tuntematonta ihan siinä tavallaan näköetäisyydellä. Niin kuin missä on se joku verhon rako, mistä voit niin kuin kurkata. Ja ihan niin kuin tämä haastattelun miljö oli jo semmoinen, että sekin semmoinen, että täällähän voi niin kuin ajella missä sattuu, mutta sitten se joku semmoinen kiinnostus, että haluan nähdä, mihin tuo tie vie. Ja sitten löydät sen jonkun jutun sieltä, ja se on semmoinen aika viikoittainen rutiini, että sitä niin kuin vaan etsitään, että missä se voisi olla semmoinen verhon raja, että verhon rako, mistä kurkkaa, ja todella paljon asioita löytyy sillä, että oot vaan niin kuin jotenkin valppana katsomassa, niin kirjallisuudessa on monesti semmoinen, että se on se, että pystyt näkemään asioita, mitä muut ei näe. Ja se nyt ei sinänsä vaadi sen kummempaa, kun oot valmis vähän kurkkaamaan johonkin. Niin Suuri Jumala Pan julkaissut tämä Abraxas-kustannus, mutta siinä uudessa kirjassa on Litmasen Antin se esipuhe, mikä on erityisen semmoinen jotenkin vaikuttava. Että sen kun luki, niin se antoi siihen semmoista niin kuin lisäpotkua vielä paljon. Joo, siis kyllähän varsinkin noissa niin kuin urban exploration-hommissa, niin just tuot niin kuin ajatus siitä, että niin kuin tietyt paikat, niin niissä on niin kuin semmoinen niin kuin aukeamia erilaiseen todellisuuteen. Niin se on niin kuin hyvin konkreettinen. Ja just tuo niin kuin kaikki tommoinen niin kuin mädäntyvä ja lahvava, niin kuin täälläkin. Nämä on niin kuin todella otollisia alueita just tolleen niin kuin, ja mun mielestä just tämmöinen niin kuin joku tämmöisenkin alueen läpikäyminen, niin tää on just tavallaan semmoista niin kuin menemistä kohti jotain semmoista, mitä kohti ihmiset ei noin niin kuin yleisesti ottaen halua mennä. Että todella otollisia tämmöistä alueet. Ja kyllä varmaan niin kuin muissakin, että silleen, että muistaakseni niissä, mitä sullekin joskus lähetin, niitä novelleja, niin niissä oli yksi semmoinen
vai oliko jopa 2 semmoisia, jotka on niin kuin ihan suoraan niin kuin tosielämästä. Että on vaan niin kuin seurannut omaa ympäristöä ja muutoksia siinä ja sitten niin jossain kohtaa niin kuin on huomannut, että siinä on jotain niin kuin todella outoa. Ja se on suoraan siirtynyt siihen tarinaan. Mutta mulle ehkä niin kuin läheisin tommoinen asia, että on just nimenomaan jotkut tämmöiset paikat, että kun aika paljon niin kuin aktiivisesti tulee, niin siellä on aina jotain silleen, että aina aika jo löytyy, niin kuin, että se verho on siellä jotenkin sillä tavalla ohentunut. Että siihen ei tarvitse mitään tämmöistä niin kuin, mitään ylimääräistä, vaan pelkästään se, että menee sinne paikkaan ja on osa sitä. Niin siinä saa jonkun semmoisen niin kuin tietynlaisen yhteyden. Joo. Mä joskus kävelin tuolla Lahe-alueella ihan niin kuin summittaisesti metsässä ja sieltä löytyi semmoinen naru puitten välistä, mihin oli ripustettu naisten alusvaatteita. Sitten mä otin heti valokuvaa, lähetin Siikalalle. Ja sitten se on se, miten vitus jätkä löytää tämmöisiä. Ja ei sillä ollut mitään selitys, se oli vaan niin kuin metsä, missä oli joku virittänyt narun, missä oli naisten vaatteet roikkumassa narulla. Ja sitten se oli semmoinen, että eihän se mitään muuta selitystä ole kuin, että täytyy olla sattumia, että on niin kuin hyviä yhteensattumia. Täytyy olla olosuhteita, että pystyy olemaan niin kuin tapahtumia. Niin se, että jos et aktiivisesti hakeudu olosuhteisiin, niin eihän niitä sitten kotiovelle välttämättä tulee. Joo, ei mun mielestä toi Temple of Themin Ryan Ansang joskus sanoi sen mun mielestä aika hyvin, että niinku tämä englanninkielinen sana coincidence, niin se pitäisi oikeastaan kirjoittaa coincidence. Et silloin kun sä oot tavallaan jollain tavalla virittynyt, niin niitä asioita vaan tapahtuu. Tai Youngillahan on tietysti tästä semmoinen omanlaisa, mutta kuitenkin se, että niinku, silloin kun sä oot ikään kuin sillä alueella jotenkin, niin sitten ne asiat vaan jotenkin mystisesti kohtaa toiseen. Niitä tapahtuu ja löydät asioita. Joo. Siitä on itse asiassa ihan semmoista tieteellistä tutkimusta, että miksi jotkut ihmiset ovat esimerkiksi onnekkaita. Miksi joillekin ihmisille tapahtuu hyviä asioita, miksi toisille ei tapahdu. Niin niitä voi lueskella tieteellisistä julkaisuista esimerkiksi. Ne ei ole välttämättä maagisia sinänsä. Tai voi olla, mutta niille on olemassa myös tämmöisiä niin kuin arkisiakin selityksiä. Lehdet, vaikka on päähänpinttymä lähes, niin onko semmoinen, että sullakin on silleen, että päähänpinttymä voi olla niin kuin merkittävä elementti, joka johtaa hyviin asioihin? Monestikin se on ollut, että just silleen, että on ollut semmoisia, niin kuin, jos puhutaan vaikka niin kuin Urban Exploration, on ollut semmoisia niin kuin paikkoja, että niin kuin, jotka on jotenkin niin kuin vetänyt puoleensa ja sinne on niin pakko ollut päästä ja semmoinen ajatus, että hitto kun pääsi näkemään, että mitä tuolla on. Ja sitten ne on semmoisia niin kuin päähänpinttymiä ja pakkomielteitä ja sitten niin kuin, kun ei pääse sinne, niin ne alkaa niin kuin kehkeytyä tarinoiksi mielessä, että mitähän siellä oikeasti voisi olla. Ja kyllä varmasti tuommoinen niin kuin tietynlainen pakkomielteys, niin se on aika tärkeä juttu loppujen lopuksi. Death Reptile Shrinein mies, joka puhuu siitä, että kun pimeydessä tapahtuu jotain selittämätöntä, niin se on niin kuin black metalin ydin. Ei se, että joku yrittää selittää, mikä se on. Ja se oli se virhe, mikä on esimerkiksi modernissa black metalissa. Joo, ehdottomasti. Niin se, että esimerkiksi varhainen black metal, että Beherit ei selitä mitään. Anholi ei selitä oikeastaan mitään. Hergetonillakin ei ne selitä mitään, ne luo jonkun selittämättömän, joka jätetään vähän niin kuin kokijan koettavaksi. Ja sitten pikakelaus 2000-luvun jonnekin, ehkä 2010-luvulle, niin nyt ollaan niin kuin luettu kirjoja ja meillä on niin kuin teorioita. Niin se on jo tavallaan pilalle mennyt black metal, koska niillä on selitys. Mitä helvettiä? Se on niin kuin selitys johonkin tuntemattomaan. Se black metalin ydin olisi kuitenkin se, että siellä on suuri tuntematon. Ja sitten kun se tulee joku niin kuin jäbä, jolla on olevina, niin kuin, että
selitetään tämä, niin se laimentaa samalla tavalla kuin voisi sanoa kauhuelokuvat tai kauhukirjat. Jos kauhuelokuvassa näet ensimmäisen kerran sen hirviön ja sulla on mielikuva silleen, että mikä tämä voisi olla, ja sitten kun sä näet ja osaat, mikä vittu toi on, että mikä on se niinku tietämättömyyden ja tiedon raja. Siis selittämään ei pidä ryhtyä, ja siis kauhean virhe, ja mitä nykyään niin kuin harrastaa todella paljon, on se, että niin kuin kirjoittajat rupeaa niin kuin saarnaamaan ja opettamaan asioita lukijalle. Se on niin kuin semmoinen niin kuin kammottavin virhe, että niin kuin, kyllä totta kai semmoinen niin kuin tietty semmoinen niin kuin suspensio, että niin kuin pidetään jotain siellä niin kuin piilossa. Mutta siinä pitää olla tavallaan niin kuin looginen rakenne, että ne asiat tietyllä tavalla sitten kuitenkin menee sinne suuntaan, että siellä lopussa sitten tulee jonkinlainen paljastus. Että sitä ei vedetä niin kuin sitten hatusta. Mutta sitten taas toisaalta se, että niinku kuinka täydellinen, että niinku tarvitseeko siellä niinku selittää just jotain siinä hengessä, että niinku, et asiat onkin lopulta hyviä, hyvä voitti, niin ehdottomasti ei. Että niinku, kyllä siellä niinku on hyvä, että se jonkinlainen paljastus siellä tulee, mutta sen pitää jättää se niinku mysteeri elämään. Et se ei ole niinku tarkoitus, että niinku annetaan mitään valmista vastausta. Mutta tuo, niinku, mitä puhut tuosta black metal-lyriikasta, niin tuo on just se asia, missä niinku itse on niinku, sanotaan valtavirrasta aika niinku kaukana, että luin joskus tämmöisen akateemisesti oppineen tutkielma just tuosta niinku religious orthodox black metalista. Ja siinä oli tämän tutkijan ajatus oli semmoinen, että niinku Dissection ei aikoinaan ollut mikään niinku todellinen satanistibändi, tai niiden lyriikat ei ollut sellaisia, vaan ne oli tämmöisiä niinku pakanallista metallilyriikkaa, ja sitten Rainkaus oli se, missä ne sai niinku kiinni tästä ajatuksesta, ja se oli tämmöistä niinku oikeaa satanistista lyriikkaa, niin pakko sanoa, että en voisi olla niinku kauheasti enempää eri mieltä, että mun mielestä ne niinku kaikkein väkevimmät satanistiset lyriikat Dissectionilla oli nimenomaan just niillä vanhoilla levyillä, koska se oli semmoista niinku aitoa, että se ei ollut niinku mitään saarnaamista, että oli joku valmis ohjelma, mitä yritettiin siirtää kuulijoille, vaan että ne oli mitä Jon ajatteli niistä asioista. Ja varmaan monella muullakin bändillä tuo, että niistä on tullut vähän niinku semmoisia liian oppineita. Ja kaikkein kammottamimpia on näitä, että niinku otetaan joku tämmöinen niinku salatieteellinen konsultti kirjoittamaan niitä lyriikoita. Että ja ne on just varmaan jotain, että just osastoa, että siinä on just semmoinen niinku valmis juttu, mitä yritetään vaan niinku myydä kuulijalle. Että sille ei ole välttämättä mitään niinku suhdetta siihen itse asiaan, että siinä ei niinku kanavoida tai presensoida yhtään mitään, vaan että siinä on ne valmiit Lilitit, Luciferit ja Samailit, ja ne on laitettu tyylikkääseen järjestykseen, ja se on niin kuin ikään kuin valmis programmi sitten, että mun mielestä tuo on niin kuin kaikkein surkeita lyriikkaa, mitä nykyään tehdään. Että. Podcast.